Jos suomalaisille sanoo, että Suomi on maailman vähiten korruptoitunut maa, niin se tuppaa jostain syystä naurattamaan ihmisiä. Minkälaista on suomalainen korruptio? Onko siinä erityispiirteitä? Onko se kasvanut viime vuosina vai onko kyseessä vain median luoma harha? Siitä keskustelemassa kanssamme toimittaja ja tietokirjailija Salla Nazarenko, joka julkaisi pari vuotta sitten kollegoidensa kanssa kirjan Korruptio Suomessa. Kiva, kun pääsit 2.3. vieraksi. Kiva oli tulla. Kiitos. Heti altaa syvää päätyy. Mitä järkeä kirjoittaa kirja sellaisesta asiasta, mitä ei ole olemassa, niin kuin suomalainen korruptio? Joo, et ole ensimmäinen, joka on tämän nerokkaan kysymyksen mulle esittänyt. Kiitos. Mua pidemmän aikaa vaivasi just tämä myytti, että Suomessa ei olisi korruptiota, niin mä ajattelin, että se pitäisi jollakin lailla ehkä purkaa. Ja tämä kirja oli yksi yritys tehdä niin. Että onhan tästä ilmiöstä tutkijat kirjoittaneet paljonkin, että tämä ilmiö on ollut aika samanlainen vuosikymmeniä. Mutta me päätettiin koota tämmöinen tekstikokoelma, jossa on vähän tiedettä ja vähän muutakin, ja lähinnä nyt keskustelun avaukseksi, että päästäisiin eroon siitä ajatuksesta, että Suomessa ei olisi korruptiota. Eihän korruptiovapaita yhteiskuntia ole olemassakaan. Niin. Kaikkialla sitä on. Joo. Sä oot Transparency Finlandissa mukana niin ikään. Entinen puheenjohtaja, nykyään sitten oot hallituksen jäsen. Ja rahastonhoitaja, mikä hurjinta. Mikä tärkeintä, joo. Kenties. Okei. Mä luin sun jotain tekstejä, niin ainakin niin kuin yhdessä sä piittaat vahvasti tällaiseen, että Suomessa nämä verkostot on se, mitä kautta tämä homma tehdään. Että mitä kautta suomalainen korruptio pyörii, niin se pyörii tällaisten erilaisten verkostojen läpi. Niin, se pyörii tämmöisissä niin kuin korruptoituneissa rakenteissa tai epäeettisissä, ei-läpinäkyvissä rakenteissa. Jos ajatellaan näitä, VTV:hän tässä on ollut esillä, niin esimerkiksi siellä jollain lailla organisaatiossa on ollut jossakin kohtaa semmoinen rakenne, joka sitten mahdollistaa tämmöisen toiminnan. Että tietysti yksilötasollahan ne tapaukset tulee ilmi, mutta kuitenkin tarvii jonkun järjestelmän, joka mahdollistaa, tai semmoisen toimintakulttuurin, joka on jollain lailla vääristynyt. Hyviä veljiä, hyviä siskoja. Kyllä. EU-tasolla on arvioitu, että korruptio maksaa 120 miljardia vuodessa. Onko sulla arvioita, että kuinka kalliiksi korruptio tulee Suomelle? No mahdotonta vastata tuohon. Sitä ei ole varmaan tutkittu eikä laskettu, mutta ihan samalla tavalla kuin harmaa talous, niin totta kai sehän on tämmöistä. Se on myös tehotonta toimintaa, huonosti tehtyjä julkisia hankintoja, julkisuudesta näkymättömissä tehtyjä erilaisia päätöksiä, taloudellisia päätöksiä. Että kyllä se varmaan se hintalappu iso on. Et sen takia me ollaan kauan ajettu sitä, että Suomessa olisi oma korruption vastainen viranomainen. Et kyllähän tämän tyyppinen toimija varmasti itse itsensä takaisin maksaisi. Eikö se VTV:n pitäisi periaatteessa niin kuin olla sitä nyt ainakin niin kuin, mitä tulee valtion ydintoimintoihin? Pitäisi olla, ja kyllä mä uskon, että se periaatteessa sitä onkin. Et siellä on tätä ongelmaa nyt, ja en ole tietysti niin syvällisesti siihen perehtynyt esimerkiksi, että miten sitä tarkastustoimintaa on muutettu, että se on ilmeisesti vähentynyt jonkun muun kustannuksella. Mutta kyllä mulla on vielä uskoa suomalaiseen virkamieskuntaan, että varmasti se perustoiminta siellä on ihan hyvää ja paikallaan. Et sehän on ollut vähän tämmöinen valtiovaltiossa myöskin, että se riippumattomuus tekee siitä myös sitten siinä mielessä haavoittuvan, että jos ei siellä ole sisäisesti tämmöistä niin kuin vahvaa jotenkin tarkastusjärjestelmää yhtäältä ja sitten toisaalta tämmöistä, mä en tykkää käyttää sanaa ilmiantaja, vaan ilmoittaja, eli tämmöistä niin kuin whistleblower-systeemiä, niin silloinhan tämmöinen voi jatkua. Minkälainen tilanne nyt korruptiossa, jos me otetaan historiallisena jatkumona kourikaupoista ja Juhantalon koplauksista, Jari Aarnio-tapauksiin ja muuhun? Semmoinen vaikutelma helposti syntyy, että se on ongelma, joka paisuu mistään, mutta pitääkö se paikkansa? Väittäisin melkein, että päinvastoin. Että monella sektorilla se toiminta on muuttunut eettisemmäksi ja läpinäkyvämmäksi. Että tämä tämmöinen maantapa, jossa isoja päätöksiä tehtiin jossain saunan lauteilla poliitikkojen kesken, niistä on paljon vähemmän. Et itse asiassa niitä on ehkä tullut ilmi, että tutkiva journalismi on myös parantunut ja sitten julkinen hallinto on siinä mielessä läpinäkyvämpi, että meillä on hyvä julkisuuslaki ja tietopyyntöjä voi tehdä oikeastaan kuka tahansa ja sitä tietoa on paremmin saatavilla. Mutta onko se julkisuuslaki niin hyvä, tai laki siinä olisi varmaan hyvä, mutta siitä on ollut kirjoittelu, mekin tässä ohjelmassa ollaan käsitelty sitä, että vähän niin kuin osa poliitikoista, korkea-arvoisista virkamiehistä pitää sitä julkisuuslakia vähän sellaisena, että no joo, tavallaan, että onhan se, mutta ei meidän tarvitse sitä nyt tälleen noudattaa, että jos STT kysyy meiltä jotain,
kesken valmistelu olevaa asiaa, niin emme jaksata siitä välittää, vaikka se lakiin onkin kirjoitettuna per se. Joo, kyllä sitä kierretään tietenkin koko ajan. Että toi yksi juttu on just se, että niitä asiakirjoja jätetään tahallaan valmisteluvaiheeseen, jolloin niitä ei tarvitse avata. Tai sitten tietopyyntö, jos toimittaja tai kansalainen jättää, niin se tieto annetaan niin kohtuuttoman hitaasti, että se tavallaan hiipuu siinä. Että totta kai sitä kierretään ja tällä hetkellähän sitä uudistetaan. Että meidän yksi pointti, mitä me ollaan nostettu ja tuossa kirjassakin nostetaan, on, että julkisomisteisen osakeyhtiöiden pitäisi olla julkisuuslain piirissä. Että esimerkiksi tämä case Länsimetro, ei tiedetä kaikkea, että miksi se niin älyttömästi päsähti se budjetti, koska sitten taas tulee osakeyhtiölaki, jossa on nämä salauspykälät ja liikesalaisuuskysymykset. Että sitä kyllä kierretään. Ja nyt kun julkista toimintaa monella tavalla yksityistetään, tulee kenties tämä sote vai mikä ikinä nimi sillä onkaan, olen jo pudonnut kärryiltä, niin onhan siinä korruptioriskejä tietenkin. Että ei sitä julkisuuslakia kaikki kunnioita, se on ihan selvää. Moni julkisia toimijoita on tosiaan muutettu yksityisiksi ja ne on siirtynyt tekemään bisnestä, konsultointia muun muassa. Mikä sun käsitys on, että kuinka hyvin tässä valvovat viranomaiset on pysynyt perässä näissä viimeaikaisissa rakennemuutoksissa? Onko siellä sellainen piilevä riski esimerkiksi korruptiolle, että tietyllä tavalla ruvetaan kaupallistamaan julkisia toimia? No, valvovat viranomaiset varmaan tekee sinänsä parhaansa niillä resursseilla ja tässä toimintaympäristössä, mikä niillä on, mutta sä oot ihan oikeassa, että kyllähän tämä niin yhteiskunnallinen muutos on kauhean nopea ja nämä tämmöiset erilaiset viranomaistoimet ja lainsäädäntö tulee aina pikkusen jäljessä. Että mä joskus kommentoin esimerkiksi tätä maskihankintaa, että se on aina niin, että näillä, jotka toimii lain kirjaimen vähän reunalla tai toisella puolella, ne on jotenkin aina dynaamisempia kuin sitten viranomaiset. Ketterää hommaa, kun ei tarvitse piitata pykälistä eikä laista. Niin. Pitäisikö meidän nyt yhdessä tässä toimittajina, mediaedustajina vähän nostaa omaa häntäämme siinä mielessä, että keskustellaan median roolista korruption eräänlaisena paljastajana. Hoitaako neljäs valtiomahti tehtävänsä sun mielestä hyvin? Hoitaa Suomessa älyttömän hyvin, mutta ehkä jos etsisi niitä katvealueita, ne varmaan löytyy kunnista. Et Suomessa on hirvittävän vahva tämä kuntademokratia, kunnallinen itsehallinto ja on meillä tapauksia, ehkä olette seuranneet Kittilän kuntaa, mitä siellä tapahtuu. Hiihtohissihommat. Ihan niin, tavallaan siellä jossakin määrin kyllä tämä yksityisen elinkeinoharjoittajan etu meni ohi sen demokratian ihan niin kuin leveällä kaistalla ja sitten kuntapäättäjistä suurin osa oli jossain vaiheessa rikossyytteessä ja kuitenkin se niin kuin meininki jatkuu ennallaan. Eli tavallaan mä toivoisin, että kunnissa toimittajilla olisi paremmat mahdollisuudet tutkia erityisesti just hankintoja ja tämän tyyppistä. Mä pidin sellaisen koulutuksen toimittajille tuossa tammikuussa ja sitten osa heistä sanoi, että joo, hyvä juttu, mutta tavallaan meidän pitäisi tässä yhteisössä vielä pystyä toimimaan sen jälkeen, kun me ollaan paljastettu jonkun ison liikemiehen bisnekset kaupungin kanssa. Ja se on ihan niin, totta. Tuosta olisi muuten sitten ehkä jatkokysymyksen. Tästä asiasta ei ehkä julkisesti paljon puhuta, mutta toimittajiahan painostetaan. Kyllä. Kun puhutaan vallasta ja vauraudesta, niin on tietyllä tavalla aika herkkä kohta. Monilla ihmisillä on intressi yrittää kaikin keinoin estää esimerkiksi tiedon julkaiseminen. Kuinka yleistä tällainen tapahtuminen on Suomessa kulissien takana, että toimittaja joutuu ikään kuin miettimään aika tarkkaan, että mistä asioista uskaltaa avoimesti puhua? On se varmaan yleistäkin. Erityisesti väittäisin taas, että kuntatasolla, mutta esimerkiksi isoilla medioilla, jos ajattelee vaikka Suomen Kuvalehteä, minne mä nyt pari tutkivaa juttua tuossa tein, niin niillähän on hirveän, se selkänoja on hirvittävän vahva ja se semmoinen riippumattomuusajattelu ja mutta kyllä mäkin olen siihen törmännyt, että mua niinku uhkaillaan silleen, että minä kyllä selvitän, että oletko tehnyt jotain laitonta ja niinku, että tullaan silleen lankoja pitkin. Ja minkä tyyppisiä tahoja tulee näin? No nämä, jotka nyt mulle on tullut, niin nämä on ollut tämmöisiä, joiden just tekemisistä on jotakin paljastunut ja ne on niinku isoja vallankäyttäjiä. Joo. Onko se yksityiseltä puolelta vai julkiselta puolelta, poliitikkoja vai markkinavoimien edustajia? No tämä, mistä mä nyt puhun, niin oli yhdessä julkisorganisaatiossa iso johtaja. Sitten mä vähän niin kuin paljastin esim. Miten hän oli hankintojen kanssa siellä toiminut ja muuta. Niin hän oli kyllä hyvin närkästynyt. Katos maa. Siinä on joku sellainen ihmeellinen asia, että jos ajatellaan, että sä oot yksityisellä puolella ja toimit jotenkin niin kuin rahan kanssa hyhmäisesti, niin se on niin kuin yksi asia. Mutta sitten kun ollaan julkisella puolella, niin
niin kuin se, mikä itselle ainakin lyö rajoittimelle, on sellainen niin kuin virkamies, joka on ylimielinen sen suhteen, koska hän kuitenkin ollessaan julkisella puolella on ikään kuin meillä kaikilla töissä, eikö niin? Niin siinä mielessä sen pitäisi olla niin kuin vielä ekstra tavallaan päivänvalon kestävää suhteessa niin kuin yksityisiin yrityksiin. Miten jos puhutaan siitä, että me ollaan kohtuullisen hyvässä tilanteessa, ei olla ainakaan niin kuin huonommassa päässä, mutta joskus ihmiset tottuu sellaiseen, mikä muuttuu arkiseksi, ja silloin ehkä ei enää näe metsää puilta, niin onko suomalaisessa järjestelmässä jotain sellaista, mikä olisi mätää ilmiselvällä tavalla, mikä pitäisi muuttaa, mutta jostain syystä me siedetään sitä? No en tiedä, voiko sanoa, että on joku systemaattinen semmoinen kauhean mätäpaise, joka niin kuin, mutta ehkä kyllä pitäisi vahvistaa tuommoista niin kuin eettisen toiminnan mahdollisuutta erilaisissa organisaatioissa. Just näin, että ne, jotka sitten nostaa epäkohtia esiin, niin ei joutuisi epäsuosioon sivuun, urapolku katkeisi, koska se on semmoista hienovaraista se painostaminen monessa organisaatiossa. Että sitä pitäisi jotenkin saada itsestään selvemmäksi sitä, että nämä toimintamallit ja nämä eettiset ohjeet, että ne on ihan oikeasti totta ja arkea siinä työssä. Niin toi, mä tuossa selvittelin vähän etukäteen, niin susta sanottiin, että yksi sun tällainen niin kuin lempi kritisoimisen kohde on nimenomaan tämä kuntatouhu, mihin sä vähän viittasitkin tosi jo aikaisemmin. Mm-hmm. Mutta siis niin kuin, onko kunnissa jotenkin enemmän vielä tätä tällaista niin kuin virkamiesten välistä kiusaa, mitä tehdään toiselle ja estetään toista. Ja mikä sun mielipide siihen on? En tiedä tuommoisesta kiusasta, mutta mä ajattelisin, että se johtuu siitä, että meillä on hirveän paljon pieniä kuntia. Mä itse pienestä kaupungista kotoisin ja ihan hyvin perillä sen, että miten kaikki tuntee kaikki, semmoinen systeemi siellä sitten toimii. Että se sen ehkä tekee. Ja sitten jos siellä on joku toimintatapa tai joku tämmöinen, että aina on tehty näin, aina on tämä hankinta ostettu tuolta firmalta ja toi on ton veli ja ynnä muuta, niin ihan hirveän vaikea se on mennä väliin. Just niin. Et siinä just tulee se ikävän ihmisen maine ja kenties ei sitten enää samalla tavalla pysty esimerkiksi uraa tekemään. Ja sitten meillä on hirveän iso prosentti kunnanvaltuutetuissa virkamiehiä. Mä en muista sitä lukua, mutta kunnallisalan kehittämissäätiöllä heidän kanssaan on tehnyt yhteistyötä, niin sitä selvitteli. Että siinähän tulee, että näitä kaksoisrooleja on luonnostaan hirveästi. Just niin. Et yksi niin kuin iso asia, mistä mä aina paasailen, niin on tämä jäävääminen. Et sehän on hirveän yksiselitteinen pykälä hallintolaissa. Et milloin jäävätään ja että jääväämisestä päättää virkamies itse. Sitten meillä on aina tämmöisiä pikkusen jäävejä. Ja niin kuin, kun ei voi olla vähän jäävi, ei voi olla vähän raskaana tai vähän jäävi. Että se joko oot jäävi tai et oo. Ja jos tilaisuus tekee varkaan ja ihminen valvoo itse itseään, niin se kuulostaa vähän siltä, että siinä on pukki kalimaan vartijana. Me on puhuttu tässä ohjelmassa siitä, kun perustuslakivaliokunnan tehtävä on olla epäpoliittinen ja sitten se koostuu poliitikoista, niin siinä täytyy olla aika paljon niin kuin uskoa ja semmoista luottamusta, mitä Suomessa toki on tosi paljon. Että voidaan ajatella, että se perustuslakivaliokunta ei politisoituisi työssänsä. Mutta meillä on jostakin historiallisesta syystä ilmeisesti ollut niin paljon luottamusta, että me ollaan jopa rakennettu semmoinen vähän hölmöläisen systeemi siinä mielessä, esimerkiksi näissä jääväyskysymyksissä. Mitä mieltä sä oot? No varmasti siltähän tuo kuulostaa. Ja on osa tätä ilmiöä, että me ajatellaan, että tämä on näin. Ja sitten ihminenhän tietysti luonnostaan ajattelee, että minä olen objektiivinen, minä olen riippumaton. Mä olin Roman Schatzin haastateltavana muutama viikko sitten oikeusministeriön asiantuntijan kanssa. Ja hän sitten kysyi, miten te onnistutte olemaan sitten itse niin eettisiä kaikessa? Me oltiin silleen, että no ei kyllä onnistuta. Että ihminenhän tässä on niin kuin heikoin lenkki aina. Ja se pitäisi myös tunnistaa. Joo. Suomalaisesta korruptiosta, niin itselle se tavallaan se, nyt jos ajatellaan esimerkiksi tätä tilannetta, missä ollaan ja jos elvytyspaketti tulee, saanut nähdä, tuleeko EU-elvytyspaketti vai miten tulee. Mutta nyt jossain vaiheessa, kun meillä taas jaetaan iso posa tota rahaa, jos ajatellaan, että se on vihreätä siirtymää ja digitalisaation tukemista ja sitten sitä sote-hommaa ja mitä siinä oli siinä hankkeessa. Siinä on niin kuin neljä eri kohtaa. Yksi niistä taisi olla niin kuin työllistymisen parantuminen niin kuin pohjoismaiselle tasolle. Anyways, se on neljä kohtaa. Niistä kauhukuva on siinä, että kun se, miten valtio osaa jakaa tätä fyrkkaa, niin ne on ne tietyt aparaatukset, ELY-keskukset, Business Finlandit, erinäköiset pienemmät toimijat, joilta sä voit sitten hakea näitä tukisummia. Sitten on kuitenkin virkamiehet, jotka päättää niistä tukisummista, mitkä jaetaan yksityiselle sektorille erinäköisiin hankkeisiin. Niin se kauhukuva on siinä, että nuo suuret yritykset saa sieltä 50 miljoonaa sulle, tolle 50 ja tolle 10. Ja sitten
erinäköinen virkamiesarmeija yrittää niin kuin tavallaan sitä, että no kenelle annetaan nämä loput rahat millä perusteella, kun ne osaa niin kuin tehdä näitä hakemuksia. Niin perustuuko suomalainen korruptio yhtään tämmöiseen niin kuin tilanteeseen, missä saadaan joku rahaposa ja sitten sitä jaetaan niin, että kaikki ei kuitenkaan ole samaa viivaa siinä kilpailussa? No onhan tuossa varmaan korruptioriskejä, mutta kyllä mä ihan uskon, että siellä on ainakin kova yritys tehdä se sillä tavalla, että siellä on jotkut kriteerit ja sitten niitä noudatetaan ja tavallaan pisteytys on jollakin lailla tasapuolinen, eihän se ikinä sitä ole. Ja sitten isoilla yrityksillä ja isoilla konsulttitoimistolla niillä on sisäänrakennettuna se osaaminen. Että se, mikä tästä ehkä tekee epäreilua, niin liian iso painoarvo on aina sillä, että kuka osaa täyttää lomakkeet parhaiten ja just osaa niin sen jargonin, että väkisinkin jää sitten katveeseen esimerkiksi sellaisia yrittäjiä, joilla olisi varmasti annettavaa, mutta ne ei vaan osaa sitä jumppaa. Joo, just näin. Ja tämä sama tulee siis pienemmässäkin mittakaavassa. Nyt esimerkiksi on puhuttu paljon tästä kulttuuriala-ahdingosta, niin tämä samahan tulee pätemään sitten jossain vaiheessa, kun valtio päättää, että okei, tuetaan nyt näitä vaikka kulttuurialan freelancereita, niin riippuen sitten siitä, kuka täyttää lomakkeet miten, niin sitä rahaa jaetaan. Se on niin kuin sääli. Tuommoinen iso maailman meininki on tullut Suomeenkin. Todistajan suojeluohjelma, muistaakseni Aarniokeissin yhteydessä otettiin käyttöön. Ja mä mietin vaan sitä, että mitä mieltä te olette molemmat tästä kysymyksestä. Pitäisikö pilliin puhaltajille tämmöisille ihmisille, jotka vaarantaa koko uransa paljastaakseen jonkun korruptiotapauksen, niin pitäisikö heille olla joku proseduuri olemassa, millä heidän edut suojattaisiin, että ei ainakaan käy sillä tavalla, että kun Tomu laskeutuu, niin hyvä veli verkosto kostaa. No tästähän on EU-direktiivi menossa toimeenpanoon nyt Suomessa, eli kaikissa isommissa yrityksissä ja myöskin yli 10 000 asukkaan kunnissa on pakko olla tämmöinen. Ja tämä järjestelmä just perustuu siihen, että ihmisen pitää voida tehdä ilmoitus sekä organisaation sisällä että vaikka medialle ja ilman, että hänelle kostetaan. Tietysti kyynikot ajattelee, että joka tapauksessa tulee ilmi, että kuka tämä oli, että se niinku anonymiteetti ei siinä on mahdollinen, mutta on tämä ainakin yritys siihen suuntaan. Tiedätkö nyt yksityiskohtia, tämä on herkullinen asia. Onko siinä jotain sellaisia, ei voida alentaa työtehtävissä tai jollain tavalla suojataan se tilanne? En valitettavasti tiedä yksityiskohtia. Pitää kaivella, tuo on erittäin mielenkiintoinen. Kyllä. Joo, ja se on tosiaan tänä vuonna, niin kun mun mielestä se on jonnekin joulukuun loppuun mennessä, se on niin joulukuuhun mennessä pakollinen. Eli se niin kun sen suunnittelun pitäisi olla tosi pitkällä. Mahtavaa. Mm. Hei, Salla, mä oon ymmärtänyt, että sulla on tässä väikkäri kesken tai oot tehnyt väikkärin liittyen Venäjään, Venäjän mediaan ja tällaiseen nationalistiseen puheeseen Venäjällä ja Georgialla. Tai patriotismiin, mä vähän erottelen näitä. Okei, patriotismiin. Joo. Niin kerros vähän. No mä kiinnostuin tästä oikeastaan, tää on vähän tämmönen pitkä tarina, mutta mä asuin Georgiassa ennen vuoden 2008 sotaa Etelä-Ossetiassa ja mä silloin kiinnitin huomioon siihen, miten se televisio toimi. Eli siellä oli muun muassa musiikkivideoita, jossa oli niinku kaunis nainen sotilaspuvussa laulaa ja sitten siellä on niinku materiaali, jossa sotilaat marssii alueelle, joka näytti selkeästi Abhaasialta, joka on siis tämmöinen kapinamaakunta, Venäjän, Venäjän tavallaan miehittämä de facto valtio. Ja sitten mun kollegat, kun mä tein töitä toimittajien kanssa, niin heidän mielestään siinä on mitään omituista, että se on vaan popkulttuuria. Ja sitten 8.8. se sota niin kuin alkoi ja mä tajusin, että tämmöisellä isänmaallisuudella on valmisteltu sitä. Ja sitten Venäjällä on vuodesta 2001 ollut tämmöisiä valtiorahoitteisia patriottisen kasvatuksen ohjelmia. Eli tämä on tämmöinen Putinin idea, että ei voi olla muuta ideologiaa kuin patriotismi. Ja mua rupesi kiinnostamaan tämän sananvapauden ja patriotismin suhde ja just nimenomaan, että miten TV-toimittajat siihen suhtautuu, ne, jotka on töissä valtiollisilla TV-asemilla. Että siis mä tein tämmöisiä teemahaastatteluja molemmissa maissa. Joo. Ja lähdin rakentaa sitä, että mitä toimittajat sitä ajattelee. Vieläkö venäläisessä mediassa kuuluu semmoiset oikein imperiumiaikaiset kaiut? Ehkä joillakuilla kuuluu, siellä on semmoisia tietynlaisia talk show -isäntiä, joilla on tämmöinen. Kyllähän siellä niinku Kreml ohjailee tavallaan sitä uutisagendaa, mutta kyllä siellä semmoista monimuotoisuuttakin on. Et ehkä se on enemmän, että se uutistoiminta on semmoista, että on joku vähän narratiivi rakennettu valmiiksi, että Eurooppa, siihen kuuluu just nämä, että Eurooppa on niinku rappiolla ja tänne tulee vaan pakolaisia ja kaikki on homoja ja tyyppisesti näin, tämmöinen hyvinkin banaali puhetapa, mutta sitten siinä rinnalla kulkee hyvin paljon kaikenlaista muuta.
Ja esimerkiksi ne mun haastattelemat toimittajat, niin ne sanoo, että he tavallaan valitsee sitten, että jossain jättiläismäisessä venäläisessä TV-yhtiössä, niin sähän voit siirtyä tekemään vaikka jotain aamumakasiinia tai sosiaalipolitiikkaa. Eli sananvapauden saarekkeet Venäjällä on, ne on sen turvallisuuspolitiikan ulkopuolisia. Et kyllähän sä voit jostain köyhyydestä ja matalamman tason korruptiosta tehdä hyvinkin kriittistä journalismia, kunhan sä et niinku, mutta se Putinin lähipiiri, Putinin rahat, Venäjän ulkopoliittinen linja, niin ne on sitten niitä, missä pitää olla tällainen patriotti. Ja sitten muutoin tulee sitten, mitä, vierailu johonkin erikoiskyselyyn tai siirtäminen tutkintavankeuteen tai parhaimmassa tapauksessa? No tai pikemminkin se on silleen, ne on hyviä työpaikkoja, hyväpalkkaisia, turvallisia työpaikkoja. Et yksi mun haastateltava, että hän oli kyseenalaistunut tätä, kun oli tämä yksi viulisti vai sellisti, jolle oli niin kuin miljardeja siirretty veroparatiiseihin, kun tuli nämä Bahama-paperit julki, niin hän oli sitten silleen, että no tarviiko siitä laittaa, että se on ihan mahtava hyvän tekijä, kun se on jotain lasten jousisoitin kouluja rahoittanut, että jos sillä on niin monta miljardia, että niin voisi rahoittaa kaikki maailman viulukoulut. Ja niin silloin hänelle sanottiin silloin, että ei täällä ole pakko olla töissä. Että se on pikemminkin sitten, että saat votkut käytännössä. Joo. Ilmeisesti viimeisten levottomuuksien jälkeen venäläiset on vähän pelästynyt sitä, miten kovakouraisesti toimittajiakin on kohdeltu. Eli jos se on supistumaan päin se ilmaisuvapaus siellä, niin ei se nyt aivan kapea ole tähän asti ollut. Että kyllä siellä ilmeisesti on sitä puhumisen vapautta ehkä enemmän kuin me täältä päin ajatellen katsotaan. Ei ole ollut, eikä ole edelleenkään. Että onhan siellä niin kuin näitä tämmöisiä vapaampia mediayhtiöitä, joku Novaja Gazeta ja Dost ja Echo Moskvi radiokanava. Et pikemminkin niillä on pienemmät yleisöt. Et jos mennään isojen kaupunkien ulkopuolelle, niin kyllähän venäläiset sitten katsoo sitä, niitä valtion kanavia, niiden uutisia, saippuaoperoita ja reality-sarjoja. Hei, Salla, yksi juttu ennen kuin lopetellaan, niin on nostettava rakkautta koronan aikaan. Teidän uusi tietokirja. Tietokirja, se on ihan fiktio. Onko näin? Okei, se ei ole tietokirja. Jan Erolan kanssa olette perustuu tosi tapahtumiin. Just näin. Onko tämä nyt sitä, mikä Truman Capote-tyyliä, eli tällaista niinku proosallisesti kirjoitettua tosi tarinaa. Anyways, niin kuulin tuossa, että se on kirjastojen numero ykkösenä tällä hetkellä teidän juuri julkaistu seksikirja. Joo, siis iloinen yllätys. Toki siitä oli juttu Helsingin Sanomissa, missä puhuttiin enemmänkin erotiikasta kirjallisuudessa, mutta voihan se olla, kun tässä on, me alettiin tehdä sitä jo vuosi sitten, niin kuin, että se olisi koronakevät ollut, mutta sitten siitä tulikin tämmöinen niin kuin pidempi projekti, mikä oikeastaan palveli sitä tosi hyvin, koska mä oon ihan sitä mieltä, että nyt tässä on niin kuin yli vuoden ajan eletty tämmöistä epänormaalia aikaa ja tämmöinen lihallisuus ja koskettaminen ja muu, niin se on ihan noussut arvoon arvaamattomaan. No se näkyy noissa kiinnostavuusluvuissa. Joo. Aika hyvin. Kerro meille joku 15 sekunnissa joku hauska juttu kirjasta. No siis sen avausnovellin nimi on Hiehon syysteurastus ja mä en voi kertoa kuka sen kirjoitti, koska kaikki 17 kirjoittajaa on anonyymejä. Okay. Mutta se on ihan hulvattoman hauska ja hyvin kirjoitettu, semmoinen agraarisuomalainen verevä tarina. Suosittelen kaikille. Selvä. Hyvä. Kiitos vierailusta. Koska kuningas on kuollut. Kauan eläköön kuningas.